Hyvä punainen! Hyvä Topi, nyt ei oo kiire, Topi, nyt ei tarvi voittaa. Noi. Hyvä meija. Vievä, vievä, vievä. Ei siihen niin kovaa. Älä, älä, ota se. Vaihto, vaihto. Ei niin, loppuun asti. Nyt se pallo pomppii vastaan, siinä heti kiinni. Ole, mene vaan, mene vaan, mene vaan! Ympyrä! Käänny! Syvyyden kautta Topi! Ja kentällä! Ei, ei kaikki sinne kulmaa! Ois vaan Vertti pitänyt leveä! Ota puhut! Rissanen, älä sää mene sinne ihan niin lähelle. Meillä on silleen kolme äijää. Otetaan nyt! Toinen, toinen! Hyvä! Ale reunan puoli! Ai. Topi, tuu tähän ja Tomi varmista Topi! Hyvä Vertti! Jatka vaan, jatka vaan! Toimina koko ajan pelaamaan. Hyvä. Hyvä Eetu! Käänny reunan puolelle! Ala Jere, vaihtelemaan, hyvä Jere! Mitä laitaa? Iholle! Heti vaan kiinni niin kavereille. Me maale! Avaamaan peliä. Näin, ja nyt rauha Somille. Jani! Jani! Ei saa. Ale maalin puolelle se 26.
Miku! Älä ole! Pertti vaan tulee! Kolme jättimä toinen, Pertti tulee! Papi puhu! Lähemmäks Papi! Hyvä! Hyvä Tapi! Nyt jos. Jatka maalle juoksua, jatka maalle juoksua. Mitä meekö? Ja ristiin. Reilusti Topi sinne. Mä Tomi. Yeah.
Topi, ala puolelle! Onni! Nyt Antamo on tullut ylös, niin rauhassa hyviä avauksia. Kuva, kenties peittää tän. Jätkä tiukkana siellä. Kulma. Topi vaihtaa. Korpela tipuu sää siihen Topin paikalle. Vettä juomaan. Heikki seuraa. Ja tuottavar. Lopi, hyvä Topi. Hyvä Tomi. Hyvä Etu. Ja uudestaan takaisin. Ja nyt kierretä toinen. Nyt on alle maalille. Hei, maalille. Pelataan tänne kyllä takaisin. Hyvin kierrätetään ja saatiin. Lauri mies sieltä takaa. Takaa kauempaa. Hereillä. Oti maalin puolelle se 15, siitä se on sun. Mitä mä olisin halunnut pelata?